Tiistai aamupäivää vaan. Tässä ootas tälle auttoa, että tulee ulos mettästä. Kahtelin, että monetko akselit tästä on lämmitetty suoraksi. Sunnuntaina kävi tuota hallilla tuo semmonen kiertävä akselisuuntausporukka, niin ne on, ei ne mahtaa niin pölyttynyt en tänään enää. Takapäästä ne oli joutunut lämmittämään useammasta kohtaa kuulemma. En oo nähnyt niitä papereita, ne alkoi sähköpostiin ne lähetti. Vavaa. Kyllä eri keväämmin se rullaa. Kun kaasun löysät, niin se niinku rullaa, se ei jarruta ennen. Alako syömään tuota vähän niinku molemmilta lajilta tätä ojan puolelta noita paarumeita. Tämä kolmonenhan, se nelonenhan se on eniten syöpi, kun se on monesti eniten maassa, vaan nyt se on tuota, kun se on viimeinen akseli ilmassa ajanut. Niin se alkoi syömään tää nelosesta, eikö kolmosesta sisään laittaa. Niin tuli tuota. Tää oli tuossa ylhäällä käymässä se porukka, se on tuolta etelästä. Oliko se Stian Söppinkin, Naru Söppi nimistä. Niin, tilattiin ne tuohon hallille sinne. Meiltä kolme kärryä. Yhden auton ja sitten meidän kylän hinnausauton laittavat. Sitten yhden muun yrittäjän tuota koko yhdistelmä lämmittivät etuakselilta. Semmoinen. Sieltä mä tulee tuota toinen auto, niin minä palaan pakittelin. Otetaanpa siitä tuota. Reilu puoli nippua. Miten se sattui taas niin väärään kohtaan tämä auto? Onko siinä nippu perässä? Nippu peräti kapulla. No. Annapa se taaringit sun muut pyörin. No, en minä nyt on vielä. No mitä se otti nyt? 7 kiloa. Miten se noin vähän onnistui ottaa? On nyt on ihme, monta päivää ollut jo kuivaa tuota. Perjantaina pystyi jopa nurmikon leivikkamaan lauantaa, kun se on perjantaisi taas jo. Ei sitä tainnut koko viikonloppuna sattaa mitään. Oli kyllä ihmeen kuiva viikonloppu. Ei siis ilman puolesta. Oikean tukin värisiäkin. Eivät oo pikimustia, niin oli nuo aikaisemmat tuolla perällä. Kerkesi vähän kosteutta imasta lämpö.
tämä Ortningin puutsi. Kovi oristi rokkelissa. Syöpi joku elukka nenästä. Heitä kun pitkiä tukkeja. Tässä katsoin joku mittavirhe. Miten nämä näyttää niin jumalattoman pitkiä? No nyt se näkee kyllä jopi kyytti, että sopii. Sopii ja ne, kyllä niissä joku pikkunen mittavirhe on, kun ne melkein sermiin otti tuo. Lähteekö ne kaikki kerrallaan sit? Lähtee tota vaan toista päästä kiinni, kyllä pitää kuitenkin vähän. Sipaista tasa-alta. Seuraava pinoma on niin oikealla puolella kanssa, ei tarvitse käännellä vinssiä toisin toista. No. Tapa siitä laittelemaan loput sitten kyytille. Melko hyvin on mustikkaa tässä kyllä. Ei oo kyllä isännät hoksanneet vielä tätä marikkoa osan verran paljon tuossa. Joo, ei oo tullut mustikoita kyllä kerättyä. En kyllä muista millään.
Milloin viimeksi? Voi pitää sanoa, että ainakin 20 vuotta sitten. Niin ihan niin keräämällä kerännyt. Tietenkin niitä olen metässä, kun tulee popsittua tuolta suoraan. Mutta tuota, vaan sankkotolokulla niin en ole kerännyt kuule varmasti 20 vuotta. Tai saattaa olla, että en ole edes sitä sankkoakaan saanut täyteen. Mutta tuota, muistan kouluajolta oikein hyvin vesisotteessa saatana kerätä pakosta niin yksi sankko keittiölle niitä soppamarjoja. Ne on niin pysyvästi mielessä, että tuota... Oho, sitä ei ollut kattoa lopulta. Niin pysyvästi mielessä ne, että tuota... Ja saatte sen sanoa, että kohan tämä sankollisen on kerännyt, niin en ihan pikkukummassa lähde kerään. No nyt kun minä ostin tota... No sekin on parinkymmenen vuoden tauon jälkeen, niin kumikengät. Ihan Nokian kontiot ostin Kuusamon Prismasta kesälomaan aikaan. Niin. Ja sitten ohtalampujen testivertailuja on tullut kaveltua netissä, niin eikö se ole jo sen merkki, että tuota, sehän on marjan lähettävä. Nämä on semmoisen ikämiesten hommia jo tuommoiset alkaa olla. Ohtalampujen testivertailut kiinnostaa. Naurettu sitä kavereiden kanssa tuossa. Sillä on niin nuoruus takana päin. Vieläkö minä panssi? Pannaan vielä vähän. Otetaan mä tuolta nuoruus. Miten minä olen tuon huomin kanssa sitten niin kuin kappalettavara nosturilla olisi tekemässä kuoria. No. Jätetään ne siihen. Tästä oli ajo loppunut eilen, tää ajokoneen vei pois. Saapi tyhjennellä tämän lanssin. Hipasi tolopan nokka. Pannaan vaan tuo tyyli ja tohon päin tuohon laittaa, niin ei lähde kiipeämään pystyä. Nämä nyt vain järjestykseen tuu.
aika tuota yleisurheilussa niin maaliman mestaruuskisaat tuota sopivasti, kun jalkapallo loppui. Meni kyllä ihmeen kesälläkin, niin on nyt tietenkin työt alako, niin ei tullut enää katsottua niitä päivämatseja niinkään. Tai ihan niitä aamumatseja, kun nukkumassa oli, mutta tuli kyllä katsottua, vaan 70% jalkapallon naisten kisaat. Vaikka en mikään jalkapallo, niin se ovat jotenkin niin jää vaan koukkuun niihin kissoihin. Niin oli vähän pyhänä pettymys, kun loppu sitten nuo kisat, mutta onneksi alkoi maailmanmestaruuskisat. Eilen oli jännä tuo kiekkokisa. Finaaliko siinä tsekkiläinen ja tsehi ja sitten tuo Ruotsista oli, kun meni vähän tiukalle viimeisellä kiekalla. Heität, kun tsekki nakkasi 70-02, kun se oli. Meni. Se oli niinku kakkossijalla ja se 70-01 heitti ja meni ykköseksi. No Stoll oli ihan heti perään sitten. Otti limpun kouraan ja pyöräytti, niin mitä se oli? 71 ja 46 se oli. Hyvä hermonen kisa. Kummin päin siinä on noita puita. Tietää laajaa. Tietää laitella oikein päin. Ei tässä oikeastaan tuota mitään hirmuisia ole kyllä tarinointeja nyt, kun ei ole oikeastaan mitään tapahtunutkaan. Muuta kuin se viikonloppuna kävi vain ne akseliäijät tuota laittamassa nuo akselit. Tuo nosturin sylinteriä piti vaihtaa. Johtaja on sen vaihtanut pyhäiltana. Elikkä tuo koneen niin sanottu siirtosylinteri. Siitä tuota entisestä niin vähän varsi oli mutkalla ja se turrutteli turvamutterin välistä öljyä. Ei ne uudet sylinterit on niin halapoja, että ei kyllä kannata alkaa vanhoja korjaamaan. Että katse on ollut vähän 3000 ruutua uusi sylinteri, 82 senttiä pitkä ja mitä se oli, 73 milliä, kun se oli alaka sieltään putki ja varsi oli 40 milliä. Niin tuota vittu nuo mainosnumerot ne jaksaa soittaa. Minä olen tuolta firmalta, niin olen eilisen päivän aikana niin 6 numeroa on estänyt. Ei kun niitä tulee vaan. Niin täällä ei ole semmoista, että sen saavi ostettua sen palvelu, että se kaikki nuo mainospuhelut tuota. Ei sitä pitää aina numero kerrallaan panna estot päälle. Olen kahtanut nettiin kirjoittanut noita puhelinnumeroita, niin se on välittömästi aina tulleen punaisena. Siinä näkyy semmoinen mittari, se luotettavuusmittari, niin heti pyörähtää punaiselle se mittari. Ei vissiin mitään tähellisiä kauppiaita ole.
siihen. Tää on se, oli minun perkeleen mutka. Mutka. Menisikö sinne tuosta tuommoinen... Tuossa mahtaa kaksi semmoista sujoa olla vierekkä. Mennään luotuun. Nyt tää siihen tuli semmonen kiva... Kivaa jutska. Oho, miten se noin hyppäsi? Noihin arvon mennä vastaamaan noihin mainosnumeroihin. Tiedän minkälaisia saatanan koijareita ne on. Nää yhteen aikaan eikä ne ollut semmosia, että soittivat ja kysyivät nimeä ja sitten vastasit kyllä siihen. Niin ne, niitä äänittivät sitten ja editoivat niitä puheluita. Joka vastasi puhelimeen, niin sen vastaukseni editoivat sinne ja sen perusteella eikä ne oli jotta helvetin lainaa. Lainoja tehneet ja ihmiset oli ihmeessä, että miten on mahdollista. En minä ole teitä lainaa ottanut, se toivotan, että sä oot kyllä vastannut. Ne on niin taitavasti väärennettyjä. Sittenhän oli jo, joskus oli ainakin Silloin kun minä Ruotsiin tulin, niin ensimmäisenä kesänä silloin kun olin tuolla. Mä muistan vielä, mä olin tuolla Warperissa, oli väärän tehtaalla silloin, tuli joku outo numero ja vastasin siihen. Ja... No ei, siinä kuulunut mitään. Vähän aikaa vai sitten alkoi pimputtamaan ja loppu se, katkesi niin se yhteys. Seuraavassa puhelinlaskussa oli sitten se oli mulla Suomen liittymä silloin, niin 60, mitä se, 68 euroa, kun siihen oli tullut. Jotain palvelupuheluit. Niin kuin se yhden puhelun hinta oli, sehän minä tarkistin. Minä olin ja mulla vielä tietenis vastatuissa se numero tallessa, niin sehän passasi se kello aika, kun minä katsoin, että jaha. En oo sen jälkeen yhteenkään tuommoseen numeroon vastannut. Kahtonut netistä aina, että mikä numero tämä on. 97% mainoksiahan ne on. Mainosjutskia. No. Nyt tuli tekstiviesti, että tämmönen numero on yrittänyt soitella. Perkele on niin pahimmalle. No, saapikohan noita pohjapuita tuonne, että ne ei jää tuonne urkittavaksi. Mä alanko mennä niin jyrkäksi jo tuo seinämä tuosta.
niin joo, tuosta remonttihommasta. Niin perjantaina minä tuota oikealta puolen etummaisen vetävä rattaat otin pois. Se söi niin äkkiä jarrupalaa siitä ja no mutta se on... Satula on jumissa ja... No minä otin rattaat tuota pois ja... Pois ja sitten tuota... Siinä reviskelin, näyttäkö täällähän puukeppejä ja vaikka helvettiä tällä välissä. Niitä nykkii siitä pois ja minä ajattelin, että minä alan kelloa ruuaamaan irti ja sitten minä rupean sitäkin satulaa kokeilemaan. Pellaa kuin unelma ja eikö ihan semmonen normiklappi, että se juuri tuntui jo. Ja. Siinä pähkäiltiin sitten, että no ei kyllä se on varmaan kun se... En niin ajatellut niitä risuja. Miten ne oli siellä, mutta pihillä minä ne nykkin sieltä välistä pois, kun ne semmosia muutaman sentin mittaisia puutikkuja. Sitä 12 yhtä tikkua sitten, niin se oli aivan lasittunut se tikun pää, niin minä että tämä on levyä vasten varmasti työnnyt, niin kun se oli levyä syönyt tuota semmoseen pikku orkos, että se sormen päälle just lisät tuntui. Ei se minä, mä oon pannut mittaan muuta kuin uudet palat siihen ja mitä tällä on jo toista päivää ajettu. Niin. Ei se enää tuota... lämpiätty napaa. Että se siinä oli. Siinä oli se tuota se... vika. Määrä lähti matkaan. Pysyisikö ne tuossa kannon päällä? Ei, ne pysy. No niin, pitääpä karkkaa sitä mihin. Joo, niin semmonen hommahan se oli. No sit täällä eilettään, kun... No ajo, lähin täältä kävi hakemassa tukkia ja lähin ajamaan tuon asfaltitietä. Tuossa on reilu 10 kilometriä ajanut sitten asfaltitietä. Nuuskaa aloin nakkaamaan ikkunasta ulos. Vahingossa aukasin vänkärin puolen ikkunan raolle siinä kylän kohdalla. Ja siinä on meluaitoja sitten talon kohdalla. Hirveä rahnutus kuuluu semmoinen rohina, mutta mikä nyt on jo vei siihen seuraavalle pyhääkin. No sehän oli mulla ratasta laittaessa, vaan oliko pois ottaessa, niin vääntänyt sen suojapeltin, mikä on siinä jarrupalojen eessä tuossa satulassa. Niin sieltä alalaijasta justi sen vanteeseen otti kiinni, se oli pikku uraan tehnyt tuota vanteeseen. Ja... No ei se, minä siinä parkkipaikalla sitten... Onneksi alalaijasta se pelti oli vääntänyt. Ylälaijasta jos olisi ollut, niin se olisi rataa pitänyt laittaa selvittelemään irti, kun se on niin... Ahas väli perkele, kun on... Oh. Kehtä katkoa, että on. Alalaijasta olin sinne just sitä meisselillä päästä. Ohuen ristipää meisselin työnsi sinne... Niin kuin satulan ja peltin väliin. Ja sitten isolla tasapäämeisselillä sitten tuota työnsi sen meisselin sitten niinku vanteen ja sen peltin väliin. Ja sitten ihan vierekkäin oli ne meisselit, että saa lyhyeltä matkalta vääntää tai taivuttaa sitä peltiä. Niin se justiinsa sujuu sen verran, kun se on pieni rako siinä, niin minä sain siihen semmonen 2-3 milliä tuota rakoa siihen, niin ei syö sitä vannetta perkele. Alumiini vannetta. Kannata se kuusekun vain niitä kuluttaa. No joo, sepä oli siinä se kuoru.
Ketingit kiinni. Kauhe, kun on polttias. Polttiaisi. Siitäpä se lähtee kiriin. Ei vielä kerennyt tulla se uusi boksi tuohon. Täällä on virtanapille työkalu. Saapi tuota virtoja laite. Semmonen. Minäpä lähden sahalle lasettelemaan. Ei tässä sen kummempaa ole. Tämä on tämä tie nyt tuota. Ihan on se kivikovaa. Uraani. Tätä kestää lasetella menemään. Semmoinen.